Moi! Tervetuloa Joka lapsen käsikirjan esittelyvideolle. Mun nimi on Kiia Olkkola. Mä oon Helsingin yliopistolta valmistunut varhaiskasvatuksen opettaja ja tämän Joka lapsi-metodin kehittäjä. Joka lapsi-metodista löytyy vuonna 2022 Lastenkeskuksen kustantama ja julkaisema käsikirja. Tällä videolla mä avaan teille tämän käsikirjan perusrakennetta ja mitä sieltä käsikirjasta löytyy. Toki Joka lapsen käsikirjan alusta löytyy taustatusta, mistä tämä Joka lapsi-työskentely ja metodi on saanut alkunsa, miten mä oon siihen päätynyt. Ja sitten sieltä alusta löytyy myös arvopohjaa sekä oma lukunsa, jossa mä avaan käytännön vinkkejä ihan lähtien siitä, että miten sä sitä alustaa voit asemoida, mihin sä sen asetat ja onko se seinäalustana vai esimerkiksi lattiakuvana, millaisia mahdollisuuksia se tuottaa sekä konkreettisesti viestien tuottamisen ihan materiaaleista lähtien pesuohjeisiin, miten sitä alustaa voi hyödyntää. Joka lapsi-metodi ja työskentely sisältää 6 työkalua. Ja nämä on tietysti nämä 6 työkalua myös perusrunko, selkäranka tälle käsikirjalle. Joka lapsen työkaluja on osallisuuden eheyttäjä, kommunikointityökalu, ryhmäsuunnitelman rakennustyökalu, avaintyökalu, tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden vahvistaja ja oppimisen tila. Toinen keskeinen sisältö Joka lapsi-työskentelyssä ja metodissa on dialogisuus. Keskeisenä tietysti on dialogisuus lasten kanssa, joka sisältää lasten keskinäisen dialogisuuden sekä meidän aikuisten ja lasten välisen dialogisuuden. Toinen ihan keskeinen on yleensä se kasvatusyhteistyön dialogisuus. Mitä pienempien lasten kanssa sä oot tekemisissä sun työssä, niin sen vahvemmin se näyttäytyy ja sen tärkeämpää sen mahdollistaminen ja tukeminen ja toteuttaminen tietysti on. Ja kolmantena ulottuvuutena on sitten meidän ammattilaisten keskinäinen dialogi. Jokaisen työkalun alta löytyy nämä 3 dialogin keskeistä ulottuvuutta. Dialogisuus lasten kanssa, dialogisuus kasvatusyhteistyön kontekstissa sekä se ammatillinen dialogi. Eli jokaisen työkalun alta löytyy esimerkki, että miten sä sitä työkalua hyödynnät, miten sä sitä metodia sillä työkalulla käytät näiden dialogisuuden 3 eri ulottuvuuden näkökulmasta. Lisäksi sieltä käsikirjasta löytyy teemakohtaisia vinkkejä. Eli esimerkiksi eettisen ajattelun, demokraattisen ajattelun, moninaisuuden, katsomuskasvatuksen tai vaikka leikin tukemisen näkökulmasta. Käsikirjasta löytyy myös avausta siitä, että miten joka lapsityöskentely ja metodi taipuu eri ikäisten kanssa käytettäväksi, miten se soveltuu alle 3-vuotiaiden kanssa, 3-5-vuotiaiden kanssa, eskari-ikäisten ja siitä ylöspäin. Koska joka lapsen käsikirja on aika iso paketti ja se voi tuntua isolta kokonaisuudelta ottaa sellaisenaan haltuun, niin joka lapsen käsikirjasta löytyy hakemisto. Eli sieltä sä voit lähteä hakemaan ihan hakusana tyyppisesti joko pedagoginen sisältö edellä tai joku teema edellä. Et löytyisikö sieltä käsikirjasta sulle kättä pidempää, mitä sä haluat ihan vaan lähteä pohtimaan, että lähtisitkö sä toteuttamaan, tai koska sä tiedät, että sulla on joku pedagoginen sisältö fokuksessa, että miten sä voisit joka lasta hyödyntää. Käsikirjasta löytyy myös muutaman sivun verran tilaa muistiinpanoille, ihan henkilökohtaiseen käyttöön hyviä projekteja, missä sä oot kokenut joka lapsi alustan metodin toimivaksi millä tavalla. Tai jos teillä on joka lapsi käsikirja esimerkiksi jossain yksikössä yhteisessä käytössä, niin jos sulla on hyviä materiaalivinkkejä, mitä joka lapsen kanssa sä oot todennut toimivaksi ja mitä teidän yksiköstä löytyy, niin kirjaa ne sinne kollegoille vinkkeiksi. Että kun he hakemiston kautta hakee vaikka, että mitä joka lapsella voisi lähteä toteuttamaan millaista työskentelyä, niin he saa suoraan sieltä muistiinpanoista esimerkiksi vinkkiä, että hei, meillä löytyy tällaista materiaalia vaikka yhteisestä varastosta tai naapuriryhmästä kollegan kaapista, mitä voisi hyödyntää ja minkä kollega on todennut, että toimii.
Joka lapsi löytyy myös somesta. Klikkaa ihmeessä Facebookia, Instagramia, YouTubea, laita tykkäystä, laita tilaukseen. Siellä julkaistaan tasaisin väliajoin vinkkejä, välillä suoraan käsikirjasta, välillä kalenterivuoteen, teemoihin, tapahtumiin liittyen, välillä joka lapsen kanssa yhteensopivien kaverimateriaalin vinkkauksia. Tuu ihmeessä mukaan, nappaa vinkit sellaisenaan hyötykäyttöön tai sovella itse parhaaksi katsomallasi tavalla just sun työskentelyyn ja sun ryhmän kanssa käytettäväksi. Joka lapsen koti on lasten keskus, joten tietysti joka lapsen käsikirjaa ja alustaa saa tilattua lastenkeskuksen nettikaupan kautta. Lisäksi on myös joka lapsi koulutuksia. Niistä voi kysellä lisää ja ottaa yhteyttä joka lapsen sähköpostiosoitteesta. Kiitos kun olit kuulolla. Moi!